vedetään pois. Otetaan koko 13 minuuttia, mitä täällä on jäljellä. 13 minuuttia. Joo. Ei kannata niin paljon. Ota vähän joka puolelta nyt kuvaa sitten. Saat niinku maisemaa. Ja sut. Ei minua kannata. Tuossa kato, kohta näkyy toi kylä tuolla vasemmalla. Joo. Ne meidän mökit, niin ne häviää. Tuolla vasemmalla se näkyy se lampi, mutta mökkejä ei näy tuolla taulusta. Aha. Kuvataan hissiä sitten. Nyt ei tuule sitten sillä lailla ollenkaan. Tuolta takaa. Niin, mutta siis ei enää sekään niin paha. Tälle kädelle kyllä. Toi näkyy nyt toi suo tuolla oikealla hienosti. Joo. No, onko sulla ne mun hanskat? Ne on tässä. Joo. Anna sitten se kätes, niin mä jeesaan sen sulle. Menikö? Joo. Pannaanko toiseen? Tällähän tää onnistuu. Näyttää vähän jyrkältä tuo lasku tossa, mutta... Ai, näyttää vai? Kohta se vasta kuule jyrkkää. Mutta ei se tunnu siltä. Vai mitä? Tiedetään mun mielestä ihan tarpeeksi uima näin päin mennä. On. On tääkin sarjassa elämyksiä. Kuvataan vähän aikaa tätä hissiä. Ei sitä kannata sillä lailla kuvaa. Mutta ei kannata. Toi on siellä meidän mökkiä lähellä toi lampi, mikä näkyy tuolla vasemmalla. Joo. Mutta mökkejä ei näy. Niin tuolla ihan kaukana. Niin. Ei siis tuolla ihan kaukana, vaan toi tossa. Joo. Eli tuo. Mutta ei ne talot näyttää. Et ne on jännästi, ne on niinku maisemoitu täällä kyllä. Hyvä. Mut katoppa noita kansallispuiston polkujakin tuolla. Ei hirveesti erotu tuolta puitten seasta. Ei. No niin. Nyt päästään asiaan. Ja asiaan. Päivää. Siellä tuulee sitten kylmästi. Hyveile. Se on tolppa tuli just eteen. Niin pitikin. Hyvä. Here we go. Eikö ole vaan aika jyrkkä? Onhan tämä. Ihan kiitettävä.
tää pitkä väli ilman tuota tolppaa. Joo. Se kuvataan silleen, että se kans näkyy. Tuolle kaverille tulee kyllä. Tuolla miehellä kun... Nyt tommoset ajat päällä. Kyllä meillä on semmonen huju käy. Tehtiin katkerasti. Älä. Kohta mä haluan lopettaa kuvaamis. Pääsee. Edes jotenkuten pois tästä. Niin pääsee sitten edes jotenkuten pois täältä. Joo.